kirkon kupala taivasta. Myönnä et on pala, jota säkin haluut maistaa. Seksiä tihku kun lannettani veivaan. Välillä mä myös ulokettani heivaan. Upeat kengät ja pornopitakki. Mulla irtotuulimylly taikka muun vakinällä muuveilla saa kyllä naisia lykkiä. Mun hienoin liike on läskitesy. Tältä lähtää rimit, parempi ottaa ne kiinni, on gangsta. Ja mulla on massiivinen siti, olen gangstojen gangsta. Ja korujen kuningas, isojen vaatteiden kuuluisa ruhtinas. Mulla on käpi päässä, ei oo välisästä. Eikä myönnät mummotki mua paremmin räppää käyttää. Ei mun mikkiä tarvi, kun räppäni luet sitä kuurotkin nappiin. Tuu kotihost kintuissa koululta, niin äiti valittaa, et mulla on joku. Pelataanko me CS tänään? Joo. Mä 8 minuutin se CP-matsi. Joo. No noobia kaikki. Helppoa. Niin. Pistä virta päälle ja siirry offlines onlinen peli päälle. Ja sormet liikkuu jo iteksen killer massa tuli käymään meillä on tänään lani. Jep. Katsotaan kun monen servus saadaan tänään banni. Haeni piirrettä mut kohta on jo hermot kiireellä. Kun helaret alkaa kesken pelin chatissa riidellä. Otan rauhassa, mut suutun kyllä jollen voita. Jos vielä kerran ammut mut niin alla viskon tavaroita. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö.